En minä kehannut lähteä kaupassa käymään. Minä arvelin, että leivotaan semmoista suolasta, mihin aineet löytyy. Ja sitten mä kahtelin vähän noita ohjeita, niin löysin tämmöisen kuin calzone. Eli sisään leivottu pizza. Ja ohje oli silleen, että 2 desiä vettä, 25 grammaa hiivaa, mutta minulla on kuiva hiivaa. Minä tämän kuivahiivapussin kyljessä oli ohje, että 2 desille niin 2 teelusikallista kuivahiivaa pizzataikina. Ja sitten oli 2 ruokalusikkaa öljyä. Oho, korkki on löysällä. Ja sitten 1,5 teelusikallista suolaa. Ne on siellä. Kuumaan tai 42 asteeseen vetteen tuon kuivahiivan tietysti liotin. Joskus tehnyt siinäkin virheitä, niin ei ole onnistunut tai kohonnut. 4-5 desiä jauhoja, vehnäjauhoja. Ja minä laitoin 4 desiä ja sitten leivottaessa, kun se pizzaletut siitä ensin leivotaan, semmoiset lättänät ja sitten ruvetaan nikkaroimaan sitä täytettä sisälle, niin laitan sitten pöydällä sen, jos vielä tarvii lisätä. Mutta minä nyt tein tämän taikinan kohoamaan ja sitten katsellaan täytteitä. Taikina on kohoamassa. Enkä suosittele tuommoista lankavispilää laittamaan siihen. Minä vain sen takia sen laitoin, että minä saan sen hiivan siihen vetteen sekoitettua. Mutta sitten minä russautin siihen jauhot ja rupesin vatkaamaan. Sehän olisi, tai hämmentämään, niin puolet taikinasta olisi vatkaimen ympärillä. No, sain minä sen purettua siitä veitellä, mutta aikaa meni sen taikinan pois siitä. Että ei kannata tehdä niin kuin minä teen, vaan tehkää niin kuin minä sanon. No, katsotaanpa, mitä tähän on täytteeksi. 200 grammaa palvikinkkua, ja sitähän minulla ei ole. Siis mulla on siivuna ylikypsä palvikinkkuhookoon, joku tämmöinen, mitä minä käytän leikkeleenä. Mutta en laita sitä. Minulla on broilerin. Meinasin tehdä ihan jotain muuta. No, osa näistä jää kyllä, näitä on niin paljon, niin jääpi paistettavaksi, eli kananfileileikkeitä, niin minä meinaan näistä nyt siivuttaa sitten tähän pizzan tai tämän calzonen täytteeksi tarvittavan määrän, ja sitten jos jää joku pihvi tai 2, niin sitten paistan ne muuten. Ja sitten tässä on tölkki persikoita. No, persikoitakaan minulla ei ole. Persikat kävisi varsin hyvin tuon broilerin kanssa, mutta mulla on ananas slicea, niin minä kuutioin noita. Sitten 1,5 pussia sipulikuutioita pakastettuna. No, niitäkään minulla ei ole, mutta minulla on sipulia, niin minä kuorin ja paan pannulle. Ensin teen suikaleita noista fileistä ja sitten paistan ne esikypsennän pannulla ja siihen pistän varmaan tuota sipulia samaan syssyn paistumaan. Sitten tölkki tomaattimurskana. No, minulla ei ole sitäkään. Niin mulla on näitä minitomaattia, niin minä pilkon noita siihen täytteeseen. Sitten 1-2 valkosipulin kynttä, ei ole sitäkään. Kysykää sitten, että mitä sinulla on. No, minulla on valkosipulijauhetta, eli minä ripsautan tätä vähän siihen täytteeseen mausteeksi. Sitten 1 teelusikka pizzamaustetta, no, sitä ei ole, mutta muita on, eli minä laitan sitten aromisuolaa, maustepippuria ja vähän vaikka sitruunapippuria, niin eiköhän niistä tule ihan hyvää makua. Ja sitten sinihomejuusto, niin sitä minulla on siinä. Ja sitten täytteeseen vielä 1,5 desiä juustoraastetta, niin sitäkin minulla on. Eli minä rupean nyt siivuttamaan nuo tai suikaloimaan noita kananfileitä. Pistän pannulle kuumenemaan sipulit perään. Katsotaan sitten taas jatkoja. Broilerit on suikaloitu ja aika isoja nuo pihvit, niin taisi 3 pihviä.
mennä, en laita enempää. Sipulit on siinä ja tomaatit pienen sijaan tai kuutioin ja samaten ananakset. Nyt lähdetään tuonne paistinpanu ääreen ja ensin pistetään nämä broilerit paistumaan ja sitten sipulit perään. Sitten päästään sekoittelemaan muuten tuota täytettä. Tähän tuli tuosta tomaattimurskasta, niin ohjeen mukaan olisi tullut se kastike, niin kuin mikä levitetään pizzaa tehdessäkin siihen pohjalle, mutta minä teen ketsupista, koska minulla ei ole tuota tomaattimurskaa. Niin sitten siihen laitan öljyä ja mausteet ja semmoista, mutta paistellaan ensin nuo broilerit ja sipulit. Broilerin huikalet alkaa olla valmiit ja sipulit siihen lykkäsin jossain vaiheessa sekkaan. Vaan vähän pehmiimät. Ja tässä vielä kapustalla pienensin näitä broilerin huikaleita, että saisi vieläkin vähän pienempää olla tuohon käyttötarkoitukseen. Eiköhän ne tule syötyä. Jaa, kameran linkki menee ihan huuruun. Täytteen teossa nyt ei mitään ihmeellistä ole. Pistetään vaan kaikki aineet sekaisin. En pistä ihan heti kaikkea, kun oli niin pien tuo taikinakki, niin ei no nyt ne meni melkein kaikki. No mennessä täytet tietysti vaikka voi leivän päällä sitten, jos sitä tulee liikaa. Joo, tehdään vaan niin. Tämmöistä tämä minun kanssa on. Mieli muuttuu joka asiassa, mutta ei tosiaan tuommoisia pieniä tähteitä kehtaa kerätä. Pistää tähän kaikki ja sitten mikä ei mene sen piirakan sisään, niin sitten syyvään siltään tai pannaan leivän päälle. Tulee vaikka hyviä lämpimiä voi leipiä, jos huomenna tekisi töihin evääksi. Sitten siihen murennetaan tuo homejuusto. Laitetaan ehkä vähän jotain mausteita. Ja juustoraaste tulee sinne sisälle, koska tuota se on kalsone, eli sisään leivottu pizza. Täytteethän voi jokainen laittaa sitten mielensä mukaan, jos ei tykkää broilerista, niin käy tosiaan kinkku suikaleet tai meetwursti suikaleet tai kebab-lastut tai jauhelihaa tai mitä vaan ikinä keksiikin. Ja sitten jos ei tykkää homejuustosta, niin jättää sen vaan pois. Jos ei tykkää ananaksesta, niin vaihtaa sen persikkaan. Jos ei tykkää persikasta, niin jättää sen kokonaan pois. Ihan mitä kaapista löytyy, niin kuin minä nyt tein. Sitten minä uhkasin maistaa sitä. No sen nokaren maistu tietysti ananakselle ja homejuustolle. Minä luulen, että tässä on kyllä niin paljon makua, kun nuo broilerijutut oli niin maustettu. Minä en laita tähän täytteeseen mitään maustetta. Taikina alkaa olla aika hyvin hyvällä mallilla, eli aika hyvin kohonnut, aika löysää on, niin saan tosiaankin siihen jauhoja lisätä. Nyt jos olisi sitä oregaanoa, niin se kävisi tähän hyvin. Tai pizzamaustetta. Minä en siitä nyt niin hirveästi tykkää, niin minä en näe sitä vaivaa, että lähden penkomaan nuo maustekomerot. Silloin mulla öljyä jo pari ruokalusikallista pohjalla ja sitten paan ketsuppia. Sitten paan puolteen lusikallista suolaa. Sitten pannaan sitä valkosipulijauhetta. Pilvistä on, mutta ei ole satanut. Mutta olen kyllä onnellinen, että jaksoin ja
sain nuo ja kehtasin nuo nurmikot ajella. Onpahan se taas sitten huomiselta poissa tai sitten jos joskus viikollakin. Vaan aromisuolaakin pikkusen. Ihan vaan nyt silleen, että sen kummemmin ajattelematta, niin kunhan tullaan vaan makua tähän. Olen minä joskus viikollakin ajellut nurmikot. Se on vähän säitten mukaan näin kesällä tehtävä homma. Mutta nyt on taas tehty. En muista edes milloin viimeksi ajoin. Hän pani ehkä semmoisen puolteen lusikallisen kaikkia näitä mausteita. Aromisuola on vähän kökkäreinen, niin saanut kosteutta niskalle jossain vaiheessa. Tämä siis levitetään. Nyt kaulitaan se taikina tuossa tuon ohjeen mukaan. Oli siis tämäkin on joku, tämä oli Valion, ei kun K-ruoka sivuilta. Kalsone nimellä löytyy. Niin tuon ohjeen mukaan 4 osaan ja eteen tehdään niin kuin 4 pientä. Katsotaan nyt, teenkö minä vaikka niin ehkä 2. Niin tämä kaulitaan ensin siitä taikinasta tekity sitten 4 tai 2 tai 1 ison ja sitten tämä levitetään siihen pohjalle. Kyllä kai ne nyt on sekaisin. Ja sitten laitetaan siihen täytteet ja sitten ummistetaan. Aika hyvin lähti vuokasta irti tai tuosta kulhosta. Ja ei tämä nyt niin pehmeätä ole kuin mitä minä luulin. Minä nyt hieron sen siinä ja kaulihen ja katsotaan sitten tienkö minä 2, 3 vai 4. On sitten aika jänniä semmoset pienet sisäänleivotut pizzat, mutta 225 uunin lämpötila, senkin sanoin väärin. Mutta kohta päästään paistamaan ja sitten maistamaan. Siinä on ensimmäinen kaulittuna, minä teen 2 tämmöstä. Paljonko tuo nyt olisi? 25 senttiä pitkä ja 20 leveä. Niin saan yhdellä paistolla, muuten olisi joutunut, jos 4 tekisi, niin tulisi niin pieniä, mutta taas silti ei mahtuisi ehkä tuohon pellille. Mutta minä teen nyt näin. Eli se on kaulittu siinä ja sitten minä pistän sinne pohjalle tätä. Tässä oli muuten aika tuju maku, mutta ihan hyvä, etten laittanut tuohon täytteeseen enää. Pohjalle tätä tomaattikastiketta ja siihen sitten täyte. Ihan hyvä, että laitoin noita tomaattia. On, muuten olisi niin väritöntä, kun broilerit ja ananakset ja juustot on niin vaaleita. Eiköhän siinä oo. Minä sitten ummistan sen. Vähän niin kuin kalakukko, mutta ei kuitenkaan. Sauma saa tulla tuohon keskelle päälle. Ja minä en ole siis ennen tehnyt, en muista ainakaan, mutta katoin netistäni vähän mallia. Siinä on ensimmäinen, eli eikä vitsailko, että kenenkä mallilla. Olen syönyt toki sisäänleivottua pizzaa, että sen takia niin kuin jonkunlainen tuntuma on. Toinen siihen viereen. Kahdenlaista avulla siis sain ne nostettua pellille ja toisesta tuli ihan nätti, mutta tätä piti paikkailla niin kuin kukkokin tai lihakukkokin joskus joutui paikkailemaan. Siis kaulihin ihan liian ohuveksi ja ahneihin laitoin ihan liian paljon täytettä. Täytettä jäi ihan pikkusen tähteeksi, että ihan hullutta oli
tunkea tähän, mutta jospa se nyt pysyisi koossa. Jos auki, niin sitten syyvän siitä pelliltä, mutta tuosta tuli tuosta ensimmäisestä tekeleestä ainakin ihan nätti. Ei kun uuniin. Ihan kohta pitäisi kellon soida, eli 20 minuuttia olleet uunissa. Ei nyt ainakaan pahemmin ole levahtanut. Pikkusen vuotaa tuo täytekiehu, mutta ei se mitään haittaa. Minä pelkäsin, että levii ihan kokonaan tuohon pellille. Olisi tullut niin, kuin niin sanottu normipizza, mutta eipä sekään olisi haitannut. Mutta hyvältä näyttää tässä vaiheessa. Toivottavasti on hyvän makuisia. Olen ainakin kypsiä ja täytteethän oli kaikki kypsiä silleen, että kunhan nyt juustot on sulanut, niin sitten on sen täytteen sitten. Pohjalta on ainakin hyvin paistunut, niin silloinhan ne on. Lämpimänähän se pitää syyvän, mutta ei nyt ihan tulikuumana, niin minä varmaan otan nytten, luulenpa, että puolikas riittää tässä nälässä, niin otan yhden tuosta käsittelyyn varmaan tämän eksoottisemman näköisen. Niin aukastaan ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Sieltähän löytyi sisäänleivottu pizza. Kuori oli erittäin rapea, hyvin leikkautu. Täytettä on tässä, tämä on se isompi versio, niin tässä on ihan liikaa täytettä. Varmasti tuo toinen on just sopiva. Mutta täyte on kuitenkin ihan hyvä, että ei se syömätä jää. Nyt se on taas se minun velvollisuus, niin maistaa tätä. Pistin tuommoisen lasilautassa, että arvasin, että rapaatissa roiskuu. Ruokajuomana on kylmä vesi. Ei nyt niin kova nälkä oli ennen kuin rupesin tekemään, niin senkin takia arvelin, että en lähde enää kauppaan, että niin kova nälkä, että pitää saada äkkiä jotain, mutta sitten kun maistelin tuota täytettä ja sen verran tuli tietysti reilusti maisteltua, niin tuntui, että ei ole enää nälkäkään. Kuumaahan tämä vielä on, mutta kuumaahan se pitää pizza ollakin. Aika jännä. Aika jännä. Se on tosiaan niin kuin pizzaa, mutta tämmöisessä umpinaisessa muodossa. Jotkuhan tekee niitä pizzakääryt, semmoisia kääryleitä tai kääretorttuja, niin kuin käärii rullalle ja sitten rullapizzaa. Ei ole rullakebabia, kun on rullapizzaa. Mutta ihan hyvä. Se on varmaan saman makusta, mutta eri muotosta. Niin ei kyllästytä. On kyllä kiva. Aika voimakas oli maku tuossa, kun niin paljon lykkäsin niitä mausteita erilaisia. Niin tuossa tomaattikastikkeessa, mutta hyvää, hyvin käypi. Ei ole liikaa. Ei ole liian tulista eikä kuitenkin. Olipas kuuma annos se. Otin tuosta ihan keskeltäni. Niin meinas suupalla, vaikka niin varoittelin. Ihan todella hyvää. On tämä melkeinpä parempaa kuin pizza, kun pizza on tullut niin paljon syötyä normaalia
normaalia enemmän kuin siis, no en ole pizzaakaan syönyt pitkiin aikoihin, mutta normaalisti aina tulee syötyä pizzaa, niin tämä oli ihan mukava. Mukava idea, mistä lienen keksinytkään. Se vaan tuli tuolta jostain 1-2 mieleen. Niin. Mutta semmonen, kokeilkaa. Voin suositella. Heippa!